alaspäin kohti voittajaa. Ja näin siis Kaikuistila, Kari Jokinen saavat palkintonsa. Kristian Hunneryd. From Norway, Henning Solberg, katalukijana Gato Menkeryd. Reunoja hipoi, mutta näin vähitellen pääsee tänne Solbergin veljeksistä toinen, eli yleiskilpailussa viidenneksi sijoittunut Henning Solberg, Kato Menkeryd. Ja annetaan lisää aplodeja tämänkin kohdalla. Toivotetaan tervetulleeksi hallitseva maailmanmestari from France, Sebastian. Timo Rautianen ja koko rallitiimi virallisessa yhteiskuvassa. Ja annetaan aplodeja koko Pordi-tiimille. Tiimi ansaitsee aina kiitoksensa, he tekevät mielettömän hienoa työtä näille oikeille kuskeille. Teillä on ainoassa tiimistä työ ja kiitos ei kuulu pelkästään kuljettajille, vaan myöskin ihmisille heidän takanaan. Sitten jälleen vielä juhlitaan vähän enemmän, eli yleiskilpailun kakkossijan palkinnon tulee luovuttamaan. The award will be presented by President of the Finnish Automobile Sport Federation, Alkokon hallituksen puheenjohtaja Karjo Solberg ja yleiskilpailun kakkonen Mikko Hirvonen ja Arma Lehtinen. Muuten saattaa olla, että onneksi löytyy takakoppa. Sinnehän ne tietysti.